odottamaan. Näinkö mä sua enää koskaan? Ota kynä ja paperi, johon kirjoittaa mun viimeistä viestiä, kun pakko sulle ilmoittaa. Mitä sit kun mä en oo enää täällä? Mikä on se juttu, mitä pään sisällä pelätään? Tää on vaan elämää, mikä pian ohi on. Makaamaan selällään, ase kohti ohimoa. Mieti mihin ja miten mut tieni vie. Anna mä mietin vielä, miten mä hoidan tää, miten mä voitan nää ajatukset pääs. Miten mä poistan tää helvetin täältä, en kai 27 selvinnytkään. Ja nyt tää kaikki loppuu. Vielä viimeisen kerran mä sua vilkaisen. Voisin sanoakin jotain, mutta vaikenen. Vielä viimeisen kerran sä mua vilkaisten. Jäät odottamaan. Näinkö mä sua enää koskaan? Näinkö mä sua enää koskaan? Näinkö mä sua? En mä sit lähtenytkään, vaik mun pää sanoo ihan muuta ja käskee hyppää. Mut se ei oo mä, vaan mun pimeä puoli. Ja tää kuori on särkyvää, kun heikko jää. Mä tippun sinne tunne, kipuu mun rinnas. Miks meistä puolet on hengis, miks puolet kuollut tai linnas? Muista jäljellä mut vaan ajatus teistä ahistaa. Mä vihaan maailmaa, miksei jokainen saa mahistaa. Aika kuluu, kunnes jalat alta pettää. Mä pistän silmät kiinni, kun taivaat sataa vettä. Ja tunnen pisarat, kun ne osuu mun kasvoihin. Ja aion piirtää nää salaisuudet mun tatskoihin. Mitkä mä selvitän tutkimalla mitä pelkää. Mä pysyn pyramidin alla vaan sen päällä. Ja ihan sama miten meni, mus on pitelemist. En pyydä anteeksi, ettei tää laulu vaan itelleni.